Päivä. Saanko päivä? Ei vitti lähteä hakemaan, jos bensa loppuu. Ei lähde. Se loppuu. Ja sitä paitsi... No. Mitä? Öljypohja. Niin. Voi olla. Mutta ei, me jos ajaa sinne... Ras. Myy. Ei. Ei. Nimittäin golfista vittu meni tuo. Toimiks tää? Toi. Pistetään eka. No, joo. Joo. Oi vittu pelottaa. Vittu mitä kiva. Oi vittu. Haluatko nakella? Haluatko nakella? Nyt jos mä jätetään se vörkkimään tuohon. Oho. Ai niin tässä. Painat se pois? Ei. Joo. Vittu kun ei jarru. Ei jarru tota yhtään. Oho. Täällä saattaa olla niitä kiviä tuossa keskellä. valta. Mä vedän maton sen alta. Nyt en yksi, saatikka kaksi. Teen oikein lehti kasvista saksi. Laitoin pukun uniformun natsi. Niin ihmisten tilalle kone tekemään paksi. On ihan ok, et olla vararikos. Mut kaikista pahin rikos on raharikos. Oon varmaan ollut unes koko elämäni. Ja monestihan on luullut muka sieltä elämäni. Eläin täällä, vitullinen paina mun luisten hartioiden päällä. Ja vittu vieläkin täällä. Pitkistä aikaa mutta käydään täällä ajamassa autolla. Talvella viimeksi. Ei silloin kun Laura. Silloin viimeksi. No, niin. Ei oikeet silloin viimeksi. Have you discovered a special Spotify playlist? Se on kyllä ihan totta. Se on varmaan se putkiksi. Se roikkuu. Siis niinku...
Joo, puskuri jää vähän vaiheessa. Se piti ottaa irti, mutta eihän voi koneen sitä vielä olla irti. Eetu! Hoi vittu. Siinä yksyt. Vittu se pikaputken pieni nimittäin tipahti jonnekin tuonne. Vittu kun se painaa menemään kohta kolissa. Älä mene eteen, jos se kiihdyttelee. Perkele hinta. Nyt niin reuna. Mun penkas. Tällä tämän Jumalauta. Hyvin tuo kyllä kiihtyy 1.6 kaasari. Vittu tuo kiihtyy ihan saatanan kovasti. Paremmin. No. Jaa. Ja vielä rauta. Joo. No. Sano vielä. No. No. Varo. Ootaako vielä joku pieni siellä? Niin. Pitäis mennä. Hyvin kunnioittaa. Mä tuonne, niin minä menen kuvaamaan tieltä, niin et oo ees. Ootas siinä, kun en mä kuitenkaan ajella kauan. Paremmin kiihtyy kuin tuo 2-litrainen Ekotekki Opeli vielä ruiskukoneella on sekin, niin tietenkin niin tuo kiihtyy paljon paremmin. Onhan se nyt Toyotaan kyssäsi, niin tälleen. Satanen vauhtia tossakin. Ilme oli kun norsun vitulla kun ajo ohi. Kato perkele mikä tieltä löytyy. Moi. Toki. Älä vittu, se on sitä mustaa. Onko? Kun ei oo enää, se on laittanut pois. Tää on viimeinen lenkki. Joo, paljonko oli vaattia? 8. No joo, oli reilusti. Näyttikis. Hyvin kiitti. Viimeinen kierros. Kiittyy vissiin ihan vitu. Vittu, hyppäs kyllä. Tää. Kun ei oo ollenkaan paljon pensaa. Ei kun mä oisin nyt takapenkki. Niin. Niinku en ymmärtänyt miksi se samuli. No en mä voi nyt tietää. Joo, mä tuun etupenkille. Kuumuttaa istua täällä ilman penkkiä, saatana. Tää reppiikin ihan homoon. Perus. Nyt!
Ai siellä huutu. Varmaan iskee sitten ei meni huutu.